No niin. Terveisiä vaan täältä Passo Tonalesta. Ja tässä nyt temperatuuri meinaa olla 0.5 ja 1 välillä. Tosiaan tää nyt aika korkealla, jossain 1000 saassa tai jotain. Ja tossa vastaan tulijat vilkuttelee noita valoja, mutta kyllähän tuolla lukee, että tuo on open. Geöffnet ja Uvert, Aperto. Niin kyllä sinne pitäisi päästä ajaa. Vähän tässä nyt sohjoa oli välillä, mutta ei tää nyt silleen. Mitäs kun on tuo automaatti hihnaveto, tai ketjuhan se on. Itse asiassa öljyssä uiva ketju siinä on, että ei se varmaan veny, en mä usko. Ajan niin maltilla. Ja tämmöstä täällä nyt on tämä säätyyppi. Jaha. Olipas, kun pitäis akkunat puhistaa ennen kuin lähtee liikkeelle. Mäkin aina visiirin raappaan pois hurteesta, että näkee. Ei autollakaan sais ajella tuolla, miten sattuu. Että on tässä nyt aura-autokin mennyt näköjään, kun on tässä näitä paakkuja tullut tähän. Tuo joki vaan mua tässä kiinnostaa, että mihinkä se niin menee ja laskee tällä. Mutta pysyy kanavalla, vaikka täällä nyt huonosti näkee mitään, kun tää on niin pilvessä.